Pedapolun leikkien varhaiskasvatuksessa koulutuskokonaisuuteen. Minä olen Elina Brakke ja tämä koulutuskokonaisuus käsittelee leikkiä sekä varhaiskasvatuksen leikki- ja toimintaympäristöä. Tervetuloa mukaan! Tämä koulutuskokonaisuus sisältää 7 lyhyttä videota, jotka käsittelevät leikin eri teemoja. Ensimmäisessä osiossa muistellaan mieleen, mitä leikki on eri vaiheissa lapsen maailmassa. Toinen osio nostaa esille muutamia tutkimuksia ja teorioita leikin teemoilta. Kolmas osio käsittelee ammattilaisen erilaisia rooleja ja tehtäviä leikissä. Neljännessä käydään läpi leikin, leikkiympäristön ja muun toimintaympäristön arviointia, kehittämistä ja suunnittelua. Viidennessä osiossa katsotaan konkreettisia ideoita leikkiympäristön ideointiin ja rikastamiseen. 6. osio ideoi vasun mukaisia toimintaympäristöjä. Ja 7. mietitään leikki- ja toimintaympäristöjen järjestämistä ja kuvittamista. Koulutuksen aikana tavoitteena on pysähtyä pohtimaan leikin merkitystä ja roolia varhaiskasvatuksen arjessa. Vahvistetaan vasun tavoitteita sekä herätellään arvioimaan ja kehittämään leikki- ja toimintaympäristöjä. Erityisesti tavoitteena on innostaa leikkimään ja houkutella näkemään omaa toimintaa ja pedagogiikkaa sekä ympäristöä leikin ja lapsen näkökulmasta. Tervetuloa!